Morjesta, morjesta. Jois telat varmaan sulanut jo sen verran. Tää oli mulla tää kone täällä sisällä, kun pääs taas toi talvi vaihteeksi yllättää. Ja telat tietysti ihan täynnä tavaraa. Ja no, sehän ehti kaikki jäätyä, sit kun tuli pakkaset, niin piti tuoda se tänne sisälle sulaa. Ja sain mä siitä hytin samalla siivottua. Se on ollut pitkän aikaa semmonen, että pitänyt siivota se, kun se tuossa kesän aikana sotku jonkun verran. Mutta sieltä pitäis olla soraa taas tulos tänään, niin levitellään sitäkin siinä sitten. Taillaan tää täältä pihalle nyt ensin. Niin. Laittaa traktori lämpiä, niin ajellaan se tonne sisälle. Siinä on muutama pikku juttu, mikä saa sitten fiksata. Onkohan täällä lämmitysjohtoa? Tohto.
Kävin noin roskikset tyhjentää, niin otetaan ne nyt täältä lavalta. Mä oon toi puukärry perään. Tyy huomenna tehdä siihen puukuormani. Onpahan sitten valmiina auton perässä. No niin, mennään kattoon sitten. Lähteekö tää käymään? Joo, kyllä se nyt hehkuttaa. Ja se varmaan oli vaan sen verran lämmin keli vielä silloin. On se aika jääkalikka. Kyllä. No se saa sulaa siinä. Operoidaan sitä sitten, kun se on siinä päivän pari sulanut. Sorakuski pyysi, jos vähän sais soritettua tota meidän liittymään tossa. Siinä on semmonen pieni mäenkin kama. Se on justiinsa siinä, kun tielle nousee, niin mä laitoin tän kurottajan vähän lämpiään. Mulla on 16 tuolla kasalla, niin käydään kattoon, saadaanko me sieltä irti mitään. Nää on nää talven ihanuudet vähän tämmösiä. Oho! Tää ei vaikuttanutkaan kauhean lupaavalta. Koitetaan vähän hehkuttaa. 30 sekuntia pitäis painaa hehkua pitää päällä. Ei oo mitään merkkivaloa, kai se on mennyt. No niin. En tiedä miten se niin vaikee alkuun oli.
ihan kaikkia kökköjä pois saa, mutta potkitaan sitten vaikka sivuun tai tehdään niille sitten jotain. Eihän siinä nyt töppönen pidä sen verran, että siitä pääsee tyhjänä lähtee liikenteeseen sitten isolle tielle. Sitten aika lailla loppusuoralla. Tässä on muutama kuorma ja nyt lähti auto hakemaan justiinsa viimeistä kuormaa, joka todennäköisesti sitten riittää. Sekin tulee tuohon pintaan tuon lautataapelin viereen. Siinä on semmoinen ikävä monttu kohta. Niin toi on toi penkkasora vähän turhan ronskia tavaraa siihen. Mutta lähdetään me levittämään nämä loput, niin jos sais tän vaikka nyt sitten valmiiksi. Jo tässä kohtaa alkaa puitakin sitten tulee, polttopuutarviketta, että alkaa nekin hommat tässä ihan pikapuoliin. Ihan hyväkin, että saa tän tästä sitten valmiiksi, niin saa sitten säkeille hyvin tilaa, mutta ei kai tässä, niin lähdetään levitteleen tästä sitten.
Joo. Eipä kai tässä tällä kertaa tän kummempaa, niin katsellaan mitä sitten taas seuraavaksi keksitään. Ei muuta kuin morjes.